EU-komission varapuheenjohtaja Olli Rehn vaatii julkista anteeksipyyntöä perussuomalaisten puheenjohtajalta Timo Soinilta. Soini kutsui eilisessä A-studiossa Rehniä Brysselin Bobrikoviksi. Rehnin mielestä vertaus on vastenmielinen. Soini ei aio pyytää anteeksi. TV1 eilisessä A-studiossa olivat vieraana sekä Timo Soini että Brysselistä lähetykseen osallistunut Olli Rehn. Aiheena oli tietenkin Kreikan tilanne. Rehnin haastattelun jälkeen Soini luonnehti komissaaria näin. No kyllä Mikkelin miehestä on tullut Brysselin Bobrikovi, että kyllä. Mitä tarkoitatte sillä? No kyllä, tämä on surkea tilanne Kreikan kannalta. Hehän on taloudellisesti miehitetty maa. Ja venäläinen Nikolai Bobrikov oli Suomen kenraalikuvernööri 1900-luvun alun sortotoimien aikana. Kesäkuussa 1904 aktivisti Eugen Schaumann ampui Bobrikovin. Olli Rehn ei Soinin Bobrikov-vertausta sulattanut. Talouskomissaari lähetti puolilta päivin lyhyen tiedotteen, jossa vaati Soinilta julkista anteeksi pyyntöä. Rehn piti Soinin lausuntoa vastuuttomana vihapuheena. Soinin mukaan anteeksi pyyntöä on turha odottaa. Ei tipu eikä liri, se on aivan selvä asia, että kun katsoo, mitä Euroopan unionin komissio ja troikka tekee Kreikassa, eli käytännössä käskee, että mitä siellä pitää tehdä. Tämä on kielikuva Brysselin Bobrikovia. Julkisessa keskustelussa ja asemassa olevan ihmisen täytyy kestää julkista arvostelua. Rehnin vihapuhesyytöksiä Timo Soini ei ymmärtänyt alkuunkaan. Rehniltä täydellistä pötypuhetta, ei tässä ole mitään vihapuhetta. Kovin on heikko löylyn sietokyky, jos tällaisesta mielensä pahoittaa. Soini lateli Rehnille muutenkin suorat sanat. Jos tämä menee tämmöiseksi loukkaantumisyhteiskunnaksi, niin kohta kukaan ei uskalla sanoa yhtään mitä ja mennään pelkkään virastokieleen. Olli Rehnin anteeksipyyntövaatimukset saivat Soinilta siis täystyrmäyksen. Brysselissä tavoitettu Rehn ei halunnut kommentoida asiaa Yle Uutisille. D'argento, placida e l'onda, prospero il vento, sul mare luccica, l'astro d'argento, placida e l'onda, prospero il vento.